Joo, tää on hyvä, koska mä oikeesti tykkään tästä. Okei, voiks mä heittää jotain? Aloitin kuljetushommat 2,5 vuotta sitten. Mä kävin armeijassa, siellä oli mahdollisuus ajaa kuorma-autokortti. Ja sit hyvä, sekä kävin, niin sai vielä ajettu CE-kortti. No mä aloitin nää hommat noin 5 kuukautta sitten. Mistä sä ajettu kortit? Mä kävin koulu. Sä kävit koulu? Kävit sä autoalle sitä ennen? Joo, valmistuin ajoneuvoasentajaksi. Sitten ei fysiikka kestänyt, niin sit mä lähdin kuljetushommat. Mä haluaisin sanoa sellaisille ihmisille, jotka nyt pitää vuokratyötä vähän sellaisena, en mä tiedä, pelottavana ajatuksena. Että ei se, niinku, ei se ole huono vaihtoehto. Että ainakin itse on tälleen, kun muutenkin alalla aloitteleva vasta, niin mä oon kokenut sen tosi hyvänä. Workpowerilla on niinku, siellä on niin paljon vaihtoehtoja, mistä valitaan. Että jos haluaisi ihan niinku lähteä oikeasti vaihtaakin alaa, niin sieltä kyllä löytyy sit valinnanvaraa, että ihan laidasta laitaa töitä. Kyllä mulla itselläni on ollut tuosta Workpowerista silleen, niin kuin hyvä kokemus, hyvät fiilikset siitä, että on just toi homma toiminut. Et ei ole ollut mitään valittamisen aiheita vielä. Tai on vielä vähän huono sanoa. Kat. Se on tässä niin kuin mun työssä, just tässä mitä mä ajan, niin hyvä puoli, että vaikka pitkä päivä, 10-tuntinen päivä, saattaa kuulostaa jollekin pitkälle, mutta kun kaikki on jaettu, niin kaikki on jaettu. Et siinä ei niin kuin joissain töissä sä joudut odottaa vaikka 4 asti, vaikka ei olisi töitä. Niin tässä on se hyvä puoli, että kun se on niin kuin loppu, niin kaikki on loppu. Sitten pääsee kotiin. Päivät ei tunnu niin pitkältä. Koska mä just tykkään omasta ajasta, että mulla on aina se muutama tunti ennen kuin muut pääsee, pari tuntia ennen kuin muut pääsee, vaikka mä oon ollut 10-tuntisen päivän, niin mä en edes ajattele sitä, että mä oon mennyt 4 töihin. Vaan jos mä pääsen 2:00, niin mä ajattelen, että mä pääsen 2 tuntia aikaisemmin kuin muut. No pääasiana niin kuin tässä alassa nyt on se ajaminen, että siitä on aina tykännyt, tai siitä lähtien kun sai kortin. Sitten halusi lähteä korottaa korttia ja nyt mä sitten ajan ammatikseni. No toki on huonoja päiviä, mutta 2,5 vuoteen on osunut enemmän niin kuin hyviä säitä. Et saa olla ulkona ja pääsee liikkumaan, tapaa ihmisiä. Pääsee niin kuin tekemään omalla itsellään niin kuin muiden päivän paremmaksi. Ja niin kuin ihmiskontaktit on kivoja. Ja mä koen olevani kyllä ihan töissä tässä kyseisessä firmassa. Niin kuin saatu vaan olemaan Workpowerin kautta. Kyllä mulla oli niinku Workpowerilla tosi aktiivisesti yhdessä. Silleen, että just kun työhakemuksia laittoi ja tällaista, niin melkein samana päivänä tulikin sitten haastattelupyyntöjä ja tällaista, ainakin nopeata toimintaa oli. Ja kyllähän sieltä oltiin tosi aktiivisesti, niin kuin kyseltiin just, että miltä vaikka tämä paikka tuntui, kun kävi niissä haastatteluissa. Ja et jäi sellainen tosi mukava niin kuin kokemus siitä, että ainakin itse tuli sellainen turvallinen olo, että on niin kuin hyvissä käsissä.